Hei, mitä saisi olla? Minä ottaisin yhden pepperoni-pizzan. Okei, tuleeko mukava syöttö täällä? Syön täällä. Okei, se tekee 15.20. Okei, siinä. Kiitos. Ruokani on valmiina noin puolen tunnin päästä. Okei. What the? Hei poliisi. No? Tuolla ulkona on joku outo tyyppi, se varmaan voi huonosti. No näköjään. Mä käyn katsomassa mikä sillä on. Okei. Hei, onko sulla kaikki hyvin? What the heck? Ai saamari. Get off me. Ai saamari mun käsi. Ai saamari. Sä just tapoit. No sä hyökkäsit mun kimppuun ja sä purhas mua. Ai saamari. Onks sä kunnossa? Sä näytät vähän nyt kalpeelta. Olen mä kunnossa, mutta... Poliisi? Onko se kunnossa? Poliisi! Onko se kunnossa? Vastaa! Oh my god!